Leikataan tää tästä. Miten osasit sen rakentasit uusiksi? Terve. Tämmöstä lokia hienosta paikasta Itä-Suomen rajalta. Tuupavaara kylälle. Nyt tultiin tänne kaksi kalaa paikkaa ja mäkin on joskus pienenä siitä onkinut. Loitimo niminen järvi ja... Uki ja mummi. Tönö on. Raihuvuorissa. Ei, me ollaan tahkossa. Täällä viettää uutta vuotta. Hienot maisemat on kyllä täällä. On 30 astetta pakkasta ja... Tervetuloa uuden videon pariin ja nyt me ollaankin täällä Tohmajärvellä. Täällä on tämmönen kuin Tomutekki, Tomutek. No kysytään ihan herralta itseltä, että mikä paikka tää on. Täällä onkin siisti traktori, tsiikatkaas tätä. Keskikorva ja Heinosen traktori ei ole mitään verrattuna tähän näin. Pitääkö tähän sanoa, että on peli? Onko neillä hieno traktori? Niin no. No putsaa se. Mä menen tonne vähän haastattelemaan. On muuten hienot teipit. No niin, terve! Terve! No ennen kuin mä en sano yhtään mitään enempää, niin miten toi lausutaan? Niin kuin... Tomkutek. Tomkutek? Yes. Terve! Terve! Lupasin tulla käymään ja nyt tulin käymään niin, tässä kohimennä. Kaksi vuotta sitten. Mä sanoin, että seuraavalla kerralla, kun mä tuun ohi, niin nyt mä tulin. Yes. Minkälainen, kukas sä olet ja mikä on äijän rooli niin sanotusti? Mä oon Kuikan Tomi ja mä oon yrittäjä tässä Tomkutek-firmassa ja... Me tehdään näitä kilpa-autoja ja henkilöautojen lisävarusteluita, rakennushommia, talonrakennushommia. Ja... Mutta sä ajat myös driftingiä. Joo, ajat. Siellähän me ollaan tutustuttu. Kyllä. Että sä ajat semmoisella valkoisella... 36. Juu. Niin joo, sä oot FDS-sarjaa ajoitte. FDS ajettiin. Nyt 2-3 ja... Jees, kyllä niin. Joku pitää varmasti ajettaa niin kuin tulevanakin kesänä. Kerroksä tästä vähän lisää, että miten tää on sulle tullut? No, sitä kun... Joka paikkaan sanoo joo, niin sitä löytää itseänsä mielenkiintoisista tilanteista. Eli tää on ilmeisesti Tino Lehdon vanha auto. Joo. Kokenut pienet niin... Perskeulat silloin, se oli 20 tai 20. Ja kaikille katsojille perskeula tarkoittaa sitä, että ensin osuu perä ja sitten menee keulaan ja se on niinku pingo. Sillä on niinku täystuho varma. Nyt on tullut teille niinku oikaisu. Joo, oikaisu ja tehdään niinku... Käytännössä putkikeula siihen, tämä on ollut alun niin kuin vielä niin sanotusti vanha-aikaisesti tämä keula. Niin, tämä on ihan niin kuin kaikki omat rakenteet. Peltikori. Samoin perä, että ei ole niin kuin putkirunkoperiä eikä keulia. Ne tehdään nyt tähän autoon ja sitten maalataan tämä Mirano-lisävy pois tästä autosta. Ja tuuman niin kuin 2024 vuotta tämä auto. Tämä ei sille. Sulle tule tämä auto, ei, vaan kenelle tämä tulee? Missä vika podcasti? Pojille, Laakson Paulille ja Koskiniemen Juhalle. Niin joo, mä oon kattonutkin sitä podcastia, että niillä on joku projekti ollut tossa. Kyllä, niin. siellä on hyvää kontenttia tulee kyllä siellä, niiltä pojilta. Että. Miten sä oot sitten niin eksynyt tähän projektiin mukaan? Että No alun pitäen tässä kävi silleen, että Juha sitä sanoi että Paulille, että mitä olisi niin rifting-auto tälle podcastille. Ja, ja ne sitten, että... Niin kuin, jos löytyisi valmis auto jostain, niin sitten minä yksi päivä kuuntelin sitä podcastia elin työmaille tuossa ja tuli semmoinen hullu ajatus, että ehdotan, että minulla on 92 korimemari, että tehtäisikö siitä heille auto. Niin. Mutta sitten Juha rupesi laskemaan sitä, että se on paljon 80 000, kun se auto on niin kuin viivalla. Ja sitten siitä meni aikaa ja sitten Juha sanoi, että nyt soitti ja se on nyt tuossa semmoinen E30, että sinullekin hyvin tuttu auto. Miten olisi sen rakentasit uusiksi. Mennään siinä tavallaan vähän alusta sitä, joo, että miten sä löysit driftingin. Se oli muistaakseni 2018 vuosi. Käyttiin Kouvolassa Makosan ratapäivillä. Mulla oli S13 Nissan ihan niin kuin siviiliauto ja siellä sitten kokeilin sitä. Ja sehän puri kerrasta se homma. Et siitä ei ollut palluta. Meillä oli muistaakseni viikko tai kaksi, niin tässä oli se 36 koripa. Ja sitten taisi olla 2018 kesä kanssa, kun olin Kaukosen kyyvissä ja motoparkissa. Niin. Siitä se lähti, että tämä on niin kuin tosi siistiä. Millä moottorilla se sun V-kotin on? Se sitten? On ollut koko ajan Pemari M62 B44 V8-moottori. Sen verran tuossa äsken kiersin talliin, että näin tässä semmoisen. Eli se on tämä joo. Näin, Hollusetilla ja onko toi neli, mikä viisi? Se on 52 Pro ja sillä on pillettisiipi ja se on paksummalla akselilla tehty ja käytännössä kuoret on niin kuin vain sitä Hollusetista. Onko tämä vakio sitten, niin tämä... No. Joo, vaikka on imu. 4,4 litrainen. Joo. Ja siinä on niin kuin kaasuläppä on vaihdettu, nuken kiskot, finjektoreita suuttimet. Joo. Tuplalevy kytkin tuli niin kuin tälle vuotta. Joo. Mut muuten käytännössä orkkismoottori. Joo. Oot nyt ajellut niin kuin pari
paikkaa. Joo, ajettiin niinku Pro 2 kaksi vuotta. Joo. Sitten kokeiltiin Proota yksi kilpailu, se oli Venezia 20 vuosi. Ja siellä koettiin vähän samanlaiset, no perse osui vaan, keula säily. Mutta sitten piettiin välivuosi, se 20. Ja 2-1 vuosi rakennettiin sitten, niin kuin, ei kun itse asiassa 2-1 oli se välivuosi ja silloin rakennettiin uusiksi se auto. Joo. Eli tehtiin pro-luokkat, sinne tuli Wintersin perät ja Weisswapin tukivarret taakse ja Weisswapin vetaaret. Mä oon katsonut, että se on aika hienosti tehty nyt se auto, että vimpan päälle. Se on vimpan päälle, että siinä on kaikki tikhitsut, turvakaaret ja siinä on niin kuin kaikki. Joo. Tota, niin sä ajelet ja nyt sitten sulla on tallissa vielä niin kuin E92 ja se on sitten, että tuleeko se sulle vaan asiakkaalle vai? Eli se on, että tehdäänkö siitä niin kuin jollekin autot, laittan kaaret ja vai. Eli sä osaat rakentaa niin kuin näitä autoja ihan vaikka niin kuin asiakkaalle ja myyt niin kuin sitten tarpeen mukaan. Tässä on vähän niin kuin myös promoamista sitten tässä autossa, että tässä niin kuin, saat mainosta myös itselle siitä, että minkälaisia hommia sä osaat tehdä ja vähän jengi tunnistaa. Tai tuntee sitten ja voi vaikka tilata sitten, että kilpuria täältä kyllä päin. Kyllä. Ja sen saapi niinku ihan asiakkaat toiveiden mukaan tehdään. Joo. No onko sun mitään autourheilutaustaa tai urheilu, tai niinku mitään? No rallisprinttiä käytännössä silloin, ei niinku kilpaa, mutta ajettiin niinku etuvetoisella kadetilla silloin nuoruudessa. Ja isähän on ajanut, olisiko 20 vuotta niin, ralli. Taimatäkistoon. Joo, se, nyt se on ajanut niin taimatäkkiä tämän niin sanotun eläkeiän. Juu. Ja ennen sitä niin ajoi rallia, rallisprinttiä. Ja niin, niin. Eli perheessä on tätä moottoriurheilua. Että sitä on pienestä asti. Sinun parikolla on nähnyt se monesti siellä, että teillä on niin koko sukua siellä niin touhuumassa lajien parissa. Että kyllä, kyllä. Että pienestä asti on, niin kuin oli puhe tuossa ennen kahvipöyttä, että oli se mikroautosta. Rungosta tehty niin. Kottikärrin pyörillä se auto ja niillä on ajettu. Kyllä, kyllä. 3-vuotiaasta eteenpäin, että siihen on niin kuin kasvettu käytännössä. Se on vähän täälläpäin kaikilla sama vika, että ei muuta kuin vaan niin kuin kottikärrystä renkaat ja jostain moottoria sitten muuta kuin sitten männä. Oikea jalka suoraksi. Mutta on tämä niin kuin kyllä näistä hommista. Tota, rakenteleksä yksin täällä vai onko sulla jotain tota noin niin apulaisia? Mulla on nämä, tällä hetkellä on nämä kaksi, mitä on meillä tiimissä kesälläkin mukana. Mä kuulin, että olette orjia täällä. Ja Heinosen Janne ja orjana tehdään, mitä Tomi käskee. Mites tota yritetään tähän välillä, vaikka ei käske. Joo, Mareksen Janne ja samaa orjan virkkaa tässä toimitetaan. Janne kanssa tehdään, mitä Tomi käskee. Pääsiäisenä. Pääsiäisenä. Pääsiäisenä Amerikan karsaussa Rolling Rockin Drift World, niin sanotusti tulee sinne Driftland, millä ne puhukas siitä. Niin siellä julkistetaan sitten tää auto. Varmaan teippaukset vaihtuu kanssa tai miten. Joo, pääyhteistyökumppani on Mad Rock tässä. Joo. Tää tulee niinku Mad Rockin väreihin. Joo, tuleeko teipit sitten tota, mistä kautta, tiedätkö yhtään niistä vielä, että en. Joo, no, ei ne tulee sitten muista. Joo. Et sä teet sen tekniikan ja tota noin. Käytännössä tän korityön, että tehdään maalattaan kaikki ja joo. Tehdään niinku joo, kyllä. Kaikki ojottaja kuntoon ja kyllä. Koskiniemi katto no pakosarjan hommat ja. Joo. Mikäs laatikko täällä? Oliko se G-Forcen laatikko? Okei. Jotenkin mulla jää semmonen muistikuva. Et ole vielä käynyt siellä kurkistamassa. Niin pitkälle. Niin tää tuli tunti sitten, kun tää tuli, kun meikäläinen tuli pihaa tunnin jälkeen, kun tää tuli, niin aikamoinen ruuhkapäivä on tänään. Että tiellä on ollut ruuhka. Mä tulin nyt niinku saman tien niinku toimittajana paikalle, että jahas, mitäs täällä tapahtuu, että 400 kilsaa ajoin tänne niinku toimittajan roolissa. Että kyllä, heti. Saattaa ehkä vähän toi käyn tuossa tota, naapurissa moikkaamassa serkkuja, niin, tota, noin, niin ollaan täältä samalta kyliltä niin kyllä. Sanotusti. Kyllä. Tää on niinku, tuun seuraavalla kerralla käymään, vaan miten se on ollut 2 vuotta sitten. Joo, mä lupasin 2 vuotta sitten, että mä tuun seuraavalla kerralla käymään ja nyt mä seuraavalla kerralla kun tulin, niin nyt saat tulla 2 vuotta välissä, mutta tulin kuitenkin käymään tässä. Siinä on 2 vuotta taas mahtunut. Kyllä. Siinä on omat yritykset aloitettu ja kaikki. Niin joo, mitäs tää tota noin, niin nyt on lähtenyt pyörittää yrittäjän arki? No sanotaanko, että kiireisesti. Et se on nytkin, positiivinen se asia. Se on positiivinen juttu, se on tavallaan välillä ei positiivinen, välillä positiivinen, että se on nytkin on niin kuin melkeinpä kesää asti jo luvatut hommat.
niin kuin rakennuspuolella siinähän, pääosin. Nyt tähän taloustilanteeseen pitää olla tyytyväinen. Pitää olla tyytyväinen niin kuin, että siihen, että... Saa, nyt täytyy sanoa, että saa tehdä niin kuin kyllä, töitä. Että... Kyllä. Teikäläinen asuu vähän semmoisessa niin kuin unelmatilanteessa, että tulin katsoa tätä tallia, mutta siinä onkin sitten niin kuin yhdistettynä tämä kaikki katsoo semmoista hienoa pohjakarttaa, että on niin kuin se autotalli ja sitten ne nukkumistilat niin sanotusti kyllä, pakolliset, mutta siinä on niin kuin yhdistetty. Yläkerrassa niin sanotusti. Pääsee. Jatkuu käytännössä tuossa seinän takana saunat ja pesutilat ja kodinhoitohuoneet ja kaikki samaan kompleksin kaikki. Kyllä. 9 vuotta sitten ruvettiin rakentamaan tätä. Ja... Niin te olette itse rakentaneet? Itse. Se on. Pitkästä tavarasta tehty. Tekijä mies niin sanotusti. Joo, kummisetä piirti kuvat, minkälaiset halusin. Sanoin toiveet ja niiden perusteella tämä on sitten tehty. Joo. Kuvaat ja siitä. Teillä on tämmöinen prokkis alkamassa ja onko sulla jotain semmoisia somekanavia? Päivitteleekö se jotain, mistä voi seurailla, että mitä sä teet? Meidän Drift-tiimin some on Tomkutek Motorsport ja sitten tämän yritystoiminnan on Tomkutek. Löytyy Instagramista ja Facebookista ja TikTokista löytyy myös Tomkutek Motorsport. Että tasaisin väliajoin päivitellä. Tasaisen harvoin ja nyt tietysti tämä projekti tähän tuli, niin tästä tulee sitten Tomkutekin sivulle. Ja tämä on vähän tätä laavia aika silleen tuon drifti-homman ympärillä, että sitä ei niin paljon tule sitä kontenttia, kun ei ole tarvinnut tällä kertaa tehdä siihen auton mitta. Kyllä. Auto on niin sanotusti iskussa, että joku vaihelaatikko sitten keväällä siihen. Ja... Mikäs eli siihen tulossa nyt sitten Samsonassa? Joo, Samsonassa. Tulee nyt se R90 vai? Joo, se ja moottoriohjaus sitten päivitettiin. Mikäs moottoriohjaus on tulossa? Tuo... Maxeco. Joo. Se on kaikilla tällainen niin. Maxeco. Joo, se on... Aika perus. Se käytännössä, siinä on nyt megaskuirtti, niin siitä loppuun lähdet kaikki keskeyttä. Ei pysty sytkäkatkoja ja mitta tekemään siihen. Ja... Joo. Fresh airit olisi vähän haaveissa siihen ja kaikki saadaan. Niin. Tiedätkö mikä moottori tässä on? Oletko tutustunut vielä yhtään? Tosiaan tunti se sitten, on... että tuli tämä kone, mutta katsotaanko vähän mitä... Oho, ukkonuri. Mikä kone tää niinku on? Tää on Pemarin kone. Se on mummon kone. Onks tää nyt sitten se... Se on se mummo. Mikä? Onks tää niinku 20? Mikä tää? Mä en tiedä. M20. Onks tää se, mitä niin Koskiniemi aina hehkuttaa tätä konetta? Tänestä saa vähintään 1000 hevosvoimaa. Niin sanoi, kun he koko ajan me asuttaan Kuopiossa, niin miesten Juhalle rupeaa sitten, että milloin sä saat se M10 viritetty. Mut se on tosissaan, niin onko se nyt S38? Joo. Eli M5 E34 moottori. 8 heppaa, kun siellä oli tästä. Aivan. 8 heppaa. Joo. Ja sitten siinä oli niin sanottu se sadekkeli 600, mitä siellä oli. Niin. Sadekkeli modella. Tännehän tuli mestari itse kanssa, että kaiken alku ja paha juuri, niin eikö se sillä tavalla vähän niin kuin meitä? Minun voi syyttää. Ketäs tänne tuli nyt paikalle? No minähän Tatomi isämatti ja sitten tässä on tyttären tyttö Janessa. No niin, mitäs sä oot jotain moottoriurheilua vähän harrastellut tuossa vuosien varrella? Joo, 89 vuodesta asti. Mitä kaikkea on tullut? Jokkista ja rallisprintti, tämä takki nyt viimeisinä ja moottoripyöräily ja kaiken näköistä. Et tietoa on, mitä moottoriurheilu on ja mitä se kyllä tiedätte. Mitä se ottaa ja mitä se antaa? Niin, kyllä se paljon antaa. On se. Ei on sitä se. Muuten tekisi. No näinhän se on. Ei näistä pääse ikinä ero. No se on vähän niin kuin sairaus, miten ne sanoo. Niin, ei keksi mitään muuta parempaa. Elämäntapa se on. Niin. Elämäntapa. Kyllä. Aina kiinnostaa tämmöset. Aina kiinnostuneet ja aina tullut kiinnostaa. Milloin teikäläinen riftailee? Sitä eteen. Joskus Tomillekin maininnan siitä, että voisi koittaa. Pitää luottaa. Vähän kärpänen on siellä, että ehkä se. Mites osallistuksä näihin rakentelupuuhiin kanssa? Käytkö vähän takapirna katsomassa, että... No jos se luottaa, mikä on. On se aina ollut mukana näissä. Aina välillä. Kassauspuolella sitten. Ja huollossa kanssa mukana. Yhteinen homma toi, että on niin kuin... Mä sanoinkin tossa, että on tosiaan koko perhe niin kuin tuolla touhuilemassa, niin on niin hienoa. Hienoa homma. Siellä on sitten kaksi tulossa vielä, kaksospojat täyttää 11 veijät. Niin. Niillä on ollutkaan pienessä, alle 3-vuotiaista ajanut. Ihan niin kuin Tomikin. Näin. Istutin alle 3-vuotiaana ensimmäinen. Joo. On, siitä astihan sä oot tullut täällä. Kyllä. Ja ukki vielä. Niin ja tässä kanssa.
Osaan jo se on täällä Karjalassa, se on toi verissä toi. Se on meillä, se on. Tää on tänne niin ajaminen. Ja vaikka joka... Meidän rupeeko neilaa ajaa riftinkiä? Häh? Ehkä. Vaikka joka paikka on pitkä matka, niin silti pitää teillä niin. Korvesta niin sanotusti ajat. Kyllä. Se on aina se 500 kilsaa, kun lähdet. Niin, mä meinasin sanoa tossa, että teillä on kanssa tota suht pitkällä kaikki. Kyllä. Ei ole lähellä kuin Kuopio, 200 kilometriä. Ja sielläkään nyt tänä vaan vissiin ajeta. Ei. Ajetaan, että ei. Otanoin, niin. Se on se rata murruttu sitä laajasta sinne, että turvallista ajo niin sanotusti. Että niin joo. Se on just se pitkä ulkoklippi, niin joo, se rupesi jo viimeisillä lähtemään silloin pari ajoissa. Niin. Kyllä. Pallaa irti siitä, niin suoraan yleisö siinä, niin se on turvallinen juttu. Kyllä. Toivottavasti, että Kuopio UA sen korjon vaan, niin pääsyttää jatkossa sitten. Aivan. Tota noin, sinne niin, työntää. Tota. Mä en tiedä, ei tuosta autosta nyt siitä. Tulee sitten myöhemmin teidän kanavilla kontenttiin, niin käykää seurailemassa. Ja laittakaa videolle kommentti, mitä haluatte nähdä, niin, tota noin, niin sieltä löytyy sitten terveiset. Ja kyllä, tota niin, toteutetaan sitten sen mukaan. Niin, kyllä. Ei mitään, kiva oli tässä poikkea ja meidän pitää jatkaa tuosta matkaa tuonne Tuupavaaraan, niin juu. Lähdetään katsoa, että miten siellä on pärjätty niin sanotusti. Niin. Kyllä. Ei muuta kuin kiitoksia. Jees, nähdään kesällä taas kisoissa. No niin, moro. Moi. On kyllä makeat maisemat. On hienot. Mitä sä tunnat? Kuvan tätä maisemaa. On tuotu nenettä. Et oo edes. Hyvää huomenta seuraavalta päivältä. Me käytiin tosiaan en mä kyllä osaa sanoa sitä, mutta kuikkaa moikkaamassa ja niiden projekteja. Ja se, että miksi me käytiin siellä, niin meikäläinen on kotoisin täällä Tuupavaarasta. Tai siis en mä oo kotoisin, mutta mun suku on kotoisin täältä Tuupavaarasta. Ja sitten mun serkku ja se mies isännöi tällaista korpiselkätaloa täällä ihan Venäjän rajan niin vieressä. Ja nyt täällä muun muassa on majoitettu viime viikolla näitä rajavartioston kavereita. Mutta tää on semmoinen paikka, että täällä voi pitää häitä, kaiken maailman juhlia. Tää koko tila kokonaisuutta pystyy vuokrata. Ja sitten täällä on tämmösiä pienempiä mökkejä. Niin, niitä voi vuokrata alkaen 90 yö ja 250 viikko. Eli se kannattaa ottaa sitten koko viikko, niin tehdään vähän tämmöstä logia, tämmöstä hienosta paikasta Itä-Suomen rajalta. Vähän näytetään teille tämmöstä matkailujuttua. Tässä on tämmönen yksi mökki. Tää oli niinku 90 yö ja 250. Tää on kolmekerroksinen. Tuolla on kaksi. Makuuta vissiin neljällä, niin kuin neljä tähän mahtuu ja siellä on saunat ja suihkut ja niin tämmönen. Ja sitten maisemathan täällä on niin kuin mielettömät. Ja no kelkkareitit lähtee tosta. Kesällä voi vuokrata suplautoja, kanoottei, kaiken maailman. Mä tykkään ainakin tästä hirsimaisemasta todella paljon. Tää on sellainen rentouttavan näköistä. Tietysti kun on täältä päin. Täältä päin sukujuuret, niin tykkää vähän tämän tyylisestä. Tässähän on niin kuin, sitten ihan tuossa suht naapurissa on tämä Vatasen kotipaikka, kaksi kalaa, mitä olette varmaan YouTubesta seurannut, niin vähän niin kuin samalta kylältä. Tuossa on semmoinen mökki, mikä on sitten vähän isommalle väelle. Siinä oli niin kuin 8 hengelle tämä mökki. Ja tämä oli 110 euroa vuorokausi ja 320 viikko, niin 8 hengellä. Ei ole paha. Ja, tänne pitäisi valot saada tuosta noin, tämmönen. Onks tää sit vielä joku makuuhuone vielä täälläkin? Ei kun täällä on vessa ja suihku ja pesukone. Tämmösiä, mutta nyt mennään tuonne, otan tuosta valot pois ja
käydään tuolla katsoa, minkälainen paikka on toi päärakennus. Elikkä toi, siellä on myös majoitustilat tuolla alhaalla, että eikö hieno autopiassa. Täällä vielä kunnioitetaan näitä perinteitä ja näitä viirejä, että kun ollaan torpassa, ne on viirit salossa. Joo, siinä näkyy. Tuolla itse asiassa vastarannalla niin on sitten veneen raja toisella puolella, mutta joo, katsotaan vähän, minkälainen paikka tämä on. Onko tämä lukossa? Tämä on muuten lukossa. Tämä mennä, avaa ovi. Ja mennä tuota toista kautta. Tuli ihan puna poskille ja että mut arvaa mistä se tuli ja voin muuten näyttää siihen. Monot, nää oli tossa kaverilla ja meikäläisillä on monot, joka on laittaa sukset tuohon konttiin. Ja, tässä oli semmonen kahden kilsa semmonen hieno lenkki ja siinä oli aika kova nousu, lähti ihan tästä talolta. Niin oli kiva käydä hiihtämässä ja mehän sai kustannuskin tämmöset pitokarva sukset viime vuonna. Ja en kerran viime vuonna käymään kuin yhden kerran hiihtämässä, mutta nyt kävin ja on tää niinku siistiä mennä konnon välineillä. Ja, mutta mä pistän nää sukset tänne takakonttiin ja tuodaan vaan katsoa, että minkälainen paikka toi on sisältä tää korpiselkätalo. Ja mä siis niinku ihan aikuista oikeesti kävin hiihtämässä. Jos ette usko, niin ette usko, mutta se on oikeastaan sama mulla. Ja hyvää urheilua. Laittakaa kommenttia, että ootteko käynyt täällä, tiedättekö paikan. Ja jos haluatte lisätietoja, niin laittakaa vaan kommenttiin. Ja tosiaan. Karhu. Terve. Sitä on laittaa vähän valoa tänne. Nyt tää on vähän kivempi esitellä kuin valoa. Tässä on eteinen. Siellä on WC-tilat. Onkohan täällä niin kuin enempikin. Siellä on useampi WC. Tässä on aula. Täällä on yläkerta. Käydään siellä kohta. On baaritiski. Täällä on siinä on takka. Sitten täällä on tää itse sali. Häihän tää on niinku ihan vallan mainio paikka. Aika paljon on puukattukin. Ilmeisesti kesällekin on varauksia aika paljon. Elikkä näähän on vähän semmosia paikkoja, että jos meinaa halu seuraavalle kesälle juhlat, niin pitää olla aina ajoissa varaamassa näitä paikkoja. Nää on semmosia haluttuja, kysyttyjä. Täällä on tämmönen suuri keittiö sitten. Tänne voi tilata sitten tämä tyyppi saa kysyä, miten tämä ruokapuoli menee, että miten se on, mutta täällä on ihan kunnon suurkeittiöhommat. Tässä valot sitten pois, niin ei unohu. Täytyy kysellä, että minkälaisen historian tarinat tällä paikalla on. Että varmasti täällä on ollut jos jonkin näköistä juhla. Eli täällä tosiaan niin kuin tilaa on riittää ja tää tila vaan jatkuu tänne, että täällä on joku tällainen, täällä on kaiken maailman juttuja. Mut joo, hei jos teitä kiinnostaa vuokrata näin, niin ei muuta, kun mä laitan tuohon kuvaukseen nettisivut ja yhteystiedot ja jos on jotain tarinoita täältä, et tiedätte, niin kirjoittakaa toki kommentteihin, niin mua kiinnostaa kans kuulla niitä tarinoita. Ja jos täällä on joku viettänyt jotain juhlia, niin kertokaa kommentti, minkälainen paikka tää on, että saa vähän yleisölle käyttää kokemuksia, että mun mielestä tää on niin kuin aika viihtyisä paikka. Tää on tosi viihtyisä paikka. Että tullaan tänne alakertaan, niin täällä on tämmönen. Mikäs tila tää tällainen on? Onks tää niin kuin henkilökunnan tila? No ei,
täällä saa olla kaikki niin omassa olossa, niin asiakkaat kuin perheenjäsenet, että vuokrataan huolta koko taloa. Niin, tämä alakerta, niin onko tämä niinku, että kun vuokrataan koko tilan, niin sitten täällä on myös niinku alakerrassa siis joo, täällä on 7 makuuhuonetta, jokaisessa omat suihkut ja vessat, ja sitten löytyy tuo 15 hengen saunat ja paljut vielä täältä, että nyt ollaan vähän niinku... Niin, nyt on vähän semmoisilla talviasetuksilla, mutta paikat on tip-top täydellisesti kunnossa kynttilävaloja myöten sitten, jos asiakkaat haluaa vuokrata. Jokainen rakentaa omanlaisensa ilman lakanoita tai lakanoilla. Mutta eli tämä on tämän koko korpiselkätalon pystyt vuokraamaan niin kuin viikonlopuksi tai päiväksi. Miten se, niin kuin, se, mikä se on minimipäivä? Monta päivää niin kuin vähintään? Siis suositellaan aina, että sitä koko viikonloppua tai kahta vuorokautta. Mutta voi tosissaan ihan vuorokaudet. Jos vuorokauden nyt vuokrat, niin se on alkaen se 1000 €. Mutta koko viikonloppu, koko mökki, niin on se 1600 €. Ja sitten katsotaan, että haluatko tarjoilua tai tarjoilua ilman. Joo. Mä kävin kiertelemaan tuolla ympäriinsä, niin tuli mieleen, että onko tässä jotain... Niin, Neela, nyt on vähän aikaa hiljaa, kun mä haastattelen tässä pikkasen, niin sitten... Et haastaa. No vähän mä meinasin vastata. Tuutko minun tyykkyyn? No niin. Niin, kun kiertelin tuolla, niin onko tästä talosta mitään niinku hurjia tarinoita tai semmoisia niinku historiaa, kun tämähän on vaan... Miten vanha talo tämä on? Siis tämä on 1985 rakennettu ja tämä on alkuperäinen siis Tolvajärven matkailumajasta kopio. Eli me ollaan nytten Tynkäkorpiselästä. Ja korpiselkää menetettiin 92% Venäjän puolella ja siellä oli semmoinen kuin Tolvajärven matkailumaja, joka kerkesi ole 3 kuukautta elinvoimainen, niin tavallaan tämä on siitä kopio, okay. Mutta isommassa koossa, että silloin kun tämä oli matkailutoiminnassa silloin 85, niin täällähän oli se 60-70 000 kävijää ja okay. Kyllä täällä aina sitä paikallista nestettä. Henkilöt joo. Sai maistella sitten, että monenmoista yrittäjää tässä on ollut. Mutta 85 on niinku tämä niinku rakentunut. Joo. Mä luulin, että tämä on niinku joku tosi vanha, niinku tyyli 100 vuosia vanha. Ei, tämä on 85. Niinku, tämä vaikuttaa selleen, että tämä on niinku tosi semmoinen niinku historiallisen näköinen niinku paikka. Tämä aika jännä, että on saatu 85 vuodesta niinku sellainen... Niin kuin lämminhenkinen ja niin. Sitten tehty siis semmoinen perinteisen. Ja tässähän on ollut se melkein 30 hirsmiestä, että nämä kaikki hirret, mitä täällä on, niin nämähän on tästä Hoilolasta kaikki. Niin, mä kun kiertelin tuolla ylhäällä ja mietin sitten, että tämä on varmaan niin kuin kesäviikonloppu, kun niitä ei ole kauhean paljon, niin mites toi varaustilanne, että onko tämä niin kuin miten suositus käytös viikonloppu kesäisin? Siis no viikonloput on aika hyvin meillä niin kuin myyty, eli just häihin ja juhlia, siis on meillä kaikki maanpuolustusjuhlat ja erinäköiset niin kuin varsinkin historian porukat ovat tämän vuokranneet, mutta sieltä löytyy vielä hyvin muutamia viikonloppuvapaita, että ehdottomasti, että täällä kun meillä ei ole just niitä A-oikeuksia, nämä maisemat on täällä, että täällä saa olla omassa porukassa niin rauhassa kuin niin sanotusti sielu pitää päätä. Omia pippaloita rauhassa kyllä, niin sanotusti. Kyllä, ja sitten kun meillä on kaikki saunan käyttö ja paljon käyttö vapaata, niin mikä se mukavampaa niin. Niin nauttia. Niin jos ja kaikki grillit ja kaikki. Niinku, jos kaveriporukka ottaa tämän, niinku, tai joku porukka niin kun ottaa tämän viikonlopuksi, niin paljon tänne mahtuu niin kun ihmisiä sitten nukkumaan? Siis mukavasti mahtuu, siis meillä on 8 hengen huonetta, eli se niin kun 16 plus sitten meillä on ne yhteistilat, että kyllä tällä hetkellä me otetaan niin kun 50. Niin, että sitten kun rupeat jakaa sitä vähän reilu tonne ja 1,5 tonnia, niin ei se sitten hirveästi ei, ja kun ajattelee 1600 € ja sitten sä jaat, niin ei sitä jää kun... Jos 25 henkeä, niin mitä siitä jää 32 €, 35 niin. Euroa per henki vuorokaus. Ei niinku mitään. Ei, ja sulla on kaikki keittiöt, kaikki käytettävissä ja kaikki niin. Kalusteet. Niin. Kyllä. Kuinka paljon tonne mahtuu niin kuin tonne saliin sitten, jos pitää hääjuhlat, niin kuinka paljon siellä on niin kuin maksimikapasiteetti? Siis ruokapaikkoja meillä on tällä hetkellä salissa niin kuin ylä- ja alakerta yhteensä niin se 160 oho. Plus sit ulkoilutilat siihen mukaan, niin tulee 40 lisää, eli niin, 200. Parisataa, niin parisataa ruokailijaa, ja sitten jos jotain häitä tai juhlia, niin tuossahan on, niin kun, pystyy täällä vihkimään, ja meillä on ordoksi ja luterilaiset kirkot tässä tykönä, mutta kyllä täällä kaiken maailman ihan ilaajasta laitaa juhlia pietä. Joo. Ja on karaokevehkeet, sonoksi musiikkijärjestelmät, että sä oot kyllä tehty vaikka mitä. Sitten tuolla oli semmoinen
hieronta, käydäs katsoa se, mikä se oli toi hieronta, tää, onko se yleensä käytä, onko se niinku... Siis on, siis se kuuluu sitten tota, siihen vuokraan ja näin, mutta sitten jos ajattelee kesälläkin, niin meillähän on kaikki suppilaudat, kanootit, niin. Kaikki. Niin, ja rantamökki sitten tarvittaessa. Että... Ja sitten tuossa on toi aika makea latu tuosta, mikä lähtee ihan tuosta vierestä, ja meikäläinenkin kävi vähän kokeilemassa. Mikä kävi vähän testaamassa niin. Sitä, että 2,2 kilometriä, miltäs niinku tuntui? No... Tota, kyllä se tälleen toisen kerran 30 vuotta, kun käy hiihtämässä, niin kyllä se tuntuu, mutta hyvässä kunnossa se latu oli, että siinä meni 15 minuuttia ja siinä oli tosi iso. Miten jyrkkä se on se nousu? Olisi vain 50 siis, metriä vai pidempi nousu? Olisi vaan, mutta se kokonais, kun te menitte sinne, niin olisiko puoli kilometriä ihan se nousee joo. Sinne ylös ja vastaavan. Ai se on niin paljon. Joo. Se oli niinku, sitä sai niinku, ihan siinä hengästyä siinä kyllä puolessa välissä. Eka se loppui, mutta sitten se jatkuu joo. Vielä jyrkempänä. Että. Joo, mutta enemmän sitten pelotti se alamäki. Mikä tuli sieltä alaspäin, että pysynkö mä ladulla, kun ei tosiaan ole kokemusta. Käydäänkö katsoa sitä alkuperäistä niin kuin vuodelta 1985 hieronta? Käydään katsoa. Käydäänkö katsoa, miltä se näyttää. Täällä on sitten asiakkaiden pyyhkeitä pesty, kun tuota meillä siis hoidetaan taloudenhuoltokin. Että nyt kun ollaan vähän vapaalla, niin tää on vähän näin. No mutta, niin, siinä sitten on. Jos mä menen siihen, tota noin, niin... Joo. Tässä voi sitten hengailla vaan. Ja siis suosittelen, että tässä ei tehdä sit bisneksiä tai oteta puhelinta käteen ja tehdä töitä, vaan tässä voidaan nauttia. Ja onkin harvinaista tehdä puhelin kädessä. Oi. Ja sit se hengitystekniikka, että ei tää kyllä... Ei varmaan jännittää tämmöset. Ei. On vissiin vähän selkäjumissa. Mutta tota, tää on hirmu hyvä, että sulla on semmonen 15 minuuttia. Ei eilen tuntunut näin totana, niin... kovalta, mutta toi hiihtolenki jälkeen, että nythän se pitäisi olla lihakset avautunut, mutta en tiedä. Mutta tosi... Eilen naksahti mä ajattelin koko pluksua. Joo, tää kyllä hyvin avaa, että kyllä tää vanha laite on ihan huippis kyllä tämmöseen hommaan, että... Mitäs nyt, kun tää on täällä... Tää on niinku susirajalla, eikö se oo? Eikö tää sanota... kirjaimellisesti susirajalla. Tää on susirajalla. Tästä on paljon tästä Venäjän rajalle, 200 metriä vai mitä tästä? Tästä on, no siis no vähän enempi, että tässä on niinku 2,5 kilometriä. Niin. Mutta tuolta sitten kun kirkas ilma, niinku tänäänkin, niin ne viimeiset puut, niin nähdään niinku tonne naapuriystävättären. No mites tota, luokse. Mites ihmiset niinku löytää tänne niinku näinkin tavallaan syrjäisesti, kun ei tossa niinku sellaista... Ohimeniä on silleen kuitenkaan, että katoppa, tossa on tommonen talo, että eihän se niinku, että onks totana niin löydetty tänne siis joo, hyvin? Siis joo, on, että monestikin, no. Siis tännehän löytää silleen, että tää on monellekin vanhoistaan tuttu ja pikkuhiljaa ollaan vasta alettu siis 4 vuotta niinku aktiivisesti, mut niinku tosissaan kun mies osti tän vuonna 2013 huhtikuussa, niin sitten, että miten pikkuhiljaa suusta suuhun on tää mennyt, että hei, että se on kiva ja mukava paikka ja rauhapaikka. Joo. Mutta tosissaan keiterauksista ja kaikkea lähtee. Nyt te lähdetään itse sit matkailumessuille. Kahdestaan kun tämmöstä pyörittää 868 neliöistä paikkaa, niin on tässä välillä saveltaminen. Joo. No ei mitään. Vähän jatketaan tätä maakuntamatkailua. Tultiin tähän Tuupavaara kylälle. Tässä on K-kauppa ja siinä on paikallinen kahvila Pirna, siellä on... Mästä oli pankki silloin, kun meikäläinen ja nyt se on näköjään kirjasto. Tuolla on sitten kirkko takana ja tässähän tää kyllä sitten oikeastaan onkin. Että lähdetään tästä sitten tonne monelle katsojallekin tutulle kaksi kalaa paikkaa. Mutta tämmönen paikka tää Tuupavaara. Onkohan tää nyt sitten Lutedira? Joo. Mä en osaa sitä sanoa, enkä mä oikein ymmärrä, että mitä ero on näillä ortodoksilla ja ei. No, kirjoittakaa sinne kommentteihin, jos te tiedätte. Mutta tota noin, niin. Tässä on kirkko. Tämä on Tuupavaara kirkko. Mennään sinne kaksi kalaa paikkaa. Täällä on lumen peitossa nämä kyltit, mutta Pipsaparja soitti tänne, että täällä pitäisi olla paikalla. Mutta tota... Onko täällä autoja? Nyt tultiin tänne. Kaksi kalaa paikkaa ja tuossa tota, on tommonen myllykahvio ja sitten tuossa on tommonen lampi, missä meikäläinenkin on. Mikä tää? Mikä tää, no, niinku? Tää on niinku joki ja tässä on tämmönen uoma vaan sitten tässä, missä oli tää ongituspaikka. Joo, mäkin olen joskus pienenä siitä
onkinut tuota kalaa kuulemma. En itse muista tätä, mutta serkku tiesi kertoa, mutta totana, niin terve! Vatasen Tatu ja kaksi kalaa on tämä nimi. Ja tämä on nyt on loma, voisin ottaa mökkimajoitusta ja alkukeväästä sitten myöhempää syksyä. Että joo. On paras aika. Kyllä, täällä on kyllä hienot maisemat. Onko tuossa, tuossa näkyy joku mylly tuossa takana, niin mikä toi on toi, minkälainen rakennus tämä on tämä myllykahvio? Joo, siinä on kyllä kans pitkä historia, mutta niin jos lyhyesti sen, niin se on rakennettu myllypaikkana. Tämä on ollut vissiin about 300 vuotta. Niin. Eli erilaisia myllyjä on ollut sieltä jo 1700-luvulta. Ja tämä on sitten mun ukki. Ukki on rakennuttanut tämän myllyn niin 1900-luvun alkupuolella. Joo. Ja toimi myllynä tietysti täällä ja viimeisenä myllynä oli täällä, mitä sitten muut oli jo lopettanut tältä ympäristöstä. Ja sitten se oli pitkään tuossa käyttämättömänä ja sitten kun minä vähän rupesin tekemään täällä näitä hommia ja kalankasvatusta ja sitten siihen liittyy sitten pikkuhiljaa muutakin toimintaa. Ja myllykahvio on sitten tuolla yläkerrassa, että mylly on nyt tämmöisessä käytössä. Ja mylly on vielä jopa käyttökunnossakin, mutta savusaunaa tuolla ja tämmöistä pientä virkistäytymistä. Nimenomaan. Kyllä vaan katsoa tästä näitä tiloja. Tämä on tämmöistä niin kuin vanhaa, tämmöistä näitä ihan. Siinä on monessa myllerin mökki tässä heti, jossa mennään tässä oikealla puolella. Tämmöistä ei monessa paikkaa enää näykkää, tällaisia maisemia. Vähän niin kuin kansanperinne hommia niin sanotusti. Kyllä voi sanoa, joo. Ja tämäkin. Näissä hirsissä on paljon historiaa tätä. Tuokin mikä nyt tullaan tuohon savusaunan luokse, niin sekin on. Se on jo 100 vuotta vanha. Tiesi vähän on fiksailtu ja korjattu, mutta hirret on edelleen siinä tanakasti pystyssä vielä. Joo, täällä on paljonkin tuota. Tuossa kohina käy, kosken kyllä. Kohina. Kyllä se vaan. Talvella vähän vähemmän, mutta kyllä se ihan virtaava vesi menee. Katsotaanko me niin sinne sisälle? Joo. Savusauna, niin kuin vähän kuuluu ollakin, niin vähän tämmönen hämärä paikka, mutta No niin. Tää on hieno paikka. Oho! Siinä on kunnon kiuos, että siinä. Tässä on varmaan pehmeät löylyt. Ui. Tähän asti on niin niin kyllä kylpejät on ennen väsynyt ennen kuin tämä kiuos. Joo, tämähän on siistin näköinen. Tulee ihan mummolaajat mieleen tästä, kun mutta mikäs järvi tuolla on sitten? Siellä on semmonen Loitimo-niminen järvi ja tämä vesistö laskee tuonne Wärtsilän kohdalta niin tuonne Venäjän puolelle. Se on. Ja lopulta vaikka Suomen lahteen menee Laatokkaan ja sieltä eteenpäin. Hienoja maisemia. Nyt kyllä. On hienoa, kun on puissa vielä tälleen lunta hienosti, niin on kyllä makeen näköistä. Täällä on hieno retkeillä täällä. Käydäänkö katsoa vielä yhtä sellaista, mitä te vuokraatte näitä mökkejä? Vanhoja mummon mökkiä. Joo, hienot on täytyy kyllä sanoa, että hienot on talvimaisematkin, mutta niin kesällä varmasti vielä sanotaan, eri lailla nättiä. Erilaista, joo, kyllä. Keväällä tässä menee joku 30 kuutia jo sekunnissa tästä vilahtaa yli tuossa joessa. Ja käydään kurkkaamassa. Okei. Ei kun tupahan vaan. No niin. Mummon mökki. Mennään vain tästä näin. En mä nyt sanois mummon mökiksi tämmöstä tämähän on. Miten sanotaan vaan, kun tämä on tosiaan vanha ja varmaan joskus 50-luvulta rakennettu ja siirretty vaan tähän ja vähän laitettu tähän tämmöisen majoituskäyttöön. Ja joo. Siellä on saunaa ja makuuhuonetta ja makuparvea tuota. Kyllä semmonen
Joo, niin täällä. Kyllä. Sitten siinä on takka. Tämähän on aina hienoa, kun... Joo, takka on lämpiämässä parasta aikaa. Niin joo, sä... Panna jo vaikka pellit kiinni. Sitten siellä on ylhäällä parvia. Mä otin sieltä Korpiselkä taloltakin vähän video, että minkälaista täällä on täällä Itä-Suomessa näitä paikkoja, niin saa vähän niin kuin tota yleisölle vähän tietoa sitä, että minkälaisia paikkoja sitä Suomessa niin kuin löytyy. Onko nämä miten tiheästi varattu? Onko nämä miten ollut kesällä varattu nämä? Jaa, kyllä sanotaan, kyllä se tämmöinen niin kesäloma sesonki on, niin kyllä se on menee sieltä kesäkuusta sanotaan elokuulle. Jaa. Se on, niin kuin, parasta menoa, mutta myös sitten syksyllä ja... Mutta talvet on hitaisempi tai tämmöistä hiljaisempaa. Mistäs näitä voi sitten varailla näitä? No, meillä on nyt semmoinen kaksikalaa.fi ja sähköpostilla. Joo, kyllä. Mä laitan yhteystiedot tähän videon tuonne kuvauksiin ja tämmöiset näkymät on täältä. Kiitoksia näistä esittelyistä, että... Toivottavasti tässä riittää väkeä kesällä ja hienot on paikat. Että kiva, että tämmöisiä paikkoja on olemassa. Kiitos, kun pistäydyt täällä. Jes, kiitoksia. Hitsi, joo. Mä unohdin ottaa videokuvaa tai kameran tosta. Siis Ari Vatanen, legenda, aikamme legenda, oli myös tuolla kaksi kalaa paikassa. Ja yhteiskuvan muistin sen tää ottaa ja voi laittaa se vaikka tähän näin. Ja oli hieno jutella. Aikamme legendan kanssa, rallilegenda Ari Vatasen kanssa ja hieno ihminen ja hieno perhe tämä Vatasten perhe. Nyt mä ajelen tänne meidän sukutilalle päin ja tässä matkan varrella on tämmönen mäki, missä näkee aika nätisti maisemat, niin mä näytän sen myös teille. En mä tiedä, miten tää välittyy niinku kameran kautta, mutta nämä maisemat on niinku... aika uskomattomia. Sitten jos siellä on joku katsoja, joka on tämmöisessä paikassa käynyt ja tietää missä mä oon, niin pistä vaan kommenttiin, mutta aika uskomattoman näköistä. Mikäköhän eläin toi? Mennyt tonne. Täällä susia täällä liikkuu jonkun verran. Käy vähän katto minkälaisessa mökissä sitä on ukke mun mielellä. Ja isukki siellä tällä hetkellä elelee. Tossa on semmonen ranta, missä meikäläinen on meinannut hukkua, kun mä kävelin tossa penkalla ja lumpsahtin veteen. Ja isukki sieltä sitten nosti meikäläistä. Iskä nosti mut sieltä vedestä pois. Uki ja mummi Tönö on tuolla jahas siellä. Iskä lämmittää. Tun iti. Missä se auto on? Mitä tun iti on? Tuleeko maamon talua? Tässä minne maamon talua? Joo, tämmöisestä paikasta meikäläinen on lähtösi. Olihan se ukki siellä kotona. Tuolla saunassa on täällä päin synnytty ja en minä ole siellä, mutta mun iska on syntynyt tuossa saunassa. Ja siinä on vanha navetta ja mikroauto on tuolla noin. Ja tässä on tosiaan tämmönen paikka. Joo, äsken oltiin Tuupavaarassa ja... Nyt ollaan Saimaalla. Ei tää oo kyllä Saima. Ei, Liipalossa. No ei. Raihuvuorissa. Ei, me ollaan Tahkossa. Ai, niin Tahkossa. Joo, tultiin tänne. No. Mä ulotan tänne ja mä niillä on täällä saada pois.
Okei. Tultiin vähän tahkalle viettää uutta vuotta. Älä potkas. Mutta toi täytyy saada tuosta haamaan. Ai se jää täytyy saada pois. Niin. No potkase sitten. Mutta ei mahtaa. Mutta no potkase, mä katon. Mä kuvaan, kun sä potkasit. Noni, hyvä. Sä sait. Hienosti. Hienot maisemat on kyllä täällä. Tuossa oli sellainen semihauska kyltti, siinä luki ajo omalla vastuulla. En tiedä kenen vastuulla se yleensä sitten on, mutta niin semmoinenkin kyltti tuli nähty. Täällä on täällä tämmönen näköalatorni. On tuolla, me voitais käydä katsoa mitä, mihin sieltä näkee. Ja sitten voitais mennä vaikka tuohon pehkupaariin syömään. Käydään tuon näköalatornis. Tuolla noin, tossa. Tässä on meidän paikallinen opas, Anssi Ojava. Täällä on meidän lähiökuppila löytyy tästä pehkupaari ja sitten on saunatilat löytyy täältä myös. Hissillä pääsee suoraan Tikkurilaan sekä Keravalla. Selvää. On 30 astetta pakkasta ja ei lähtö vähän niinku tällaista.